niin. Kiitoksia paljon. No, tässä on sitten saapuvat, mutta missä päin on lähtevät sitten, kun illalla lähden 6 takaisin, niin miten me löydän täältä sitten Helsinkiin? Yleensä 4-5 tai 6 siellä. Siellä on ne laiturit. Aha, mistä näkyy, että miltä laiturilta tulee, missä ne aikataulut? Kato sitä punaista bussia ja sitten kato, mitä siellä edessä on. No niin, no joo. Se, okay. Se on yksi niistä, se on 4-5-6. Välillä illalla menee tästäkin. Okei, kiitoksia paljon. Miten mä pääsen tästä Hansa-keskukseen? Mä en ole paikallinen. Okei. Selvä. Voi esimerkiksi taksikuski. Joo, kiitos. Anteeksi, missä päin on Hansa-keskus? Sori, mä en ole itse paikka. Okei. No niin, nyt etsitään. Mut mä luulen, se on jossain täällä. Mutta ei mitä kiirettä kierään paikkoja. Ja sitten tässä on joku hotelli Helmi. Aha, eli tähän olisi tullut, mutta ei minkään näköiset maisemat. Mutta itse hotelli näyttää ihan hienolta. Helmi kahvila. Okei, tosta tulee juna mun takaa. Tää on pakkasta, eli mä laitan nyt hanskat. Onks tässä joku kahvila? Joo, tässä on joku kahvila. Okei, eli nyt hanskat ja kamera vähäksi aika kiinni. Hei, anteeksi, missä päin on Hansa-ostoskeskus? Sä menet tota katua, toi on Praahen katu tuolla toisella. Joo. Tänne vasemmalle. Joo. Sitä kun menet eteenpäin, niin tulee tori. Joo. Ja se on sitten torin toisella puolella. Sä voit sieltä kysyä vielä tarkempaa tietoa. Eikö tästä pääse? No pääsee tästäkin. Tässä kuitenkin joudut menemään niin paljon oikealle. Joo, okei. Voit mennä ihan kuinka vaan. Eli mistä kohdasta mä käännyn vasta oikealle? No sit kun sä näet sen torityömaan, kun täällä tehdään toriparkkia, siinä on iso työmaa. Aha, okei. Ja se Hansa on niinku sen toisella puolella. Just, joo. Okei, no. No niin, toivottavasti se selviää. Joo, eli tosta helpoitu. No niin, minusta. Okei, kiitoksia. Katsotaan. Okei. Eli mä laitoin nyt herätyskello soimaan nyt, kun mä oon lähtö 6:30, niin 4:30 laitoin soimaan herätyskelloa, että varmasti 2 sisällä pitäisi löytää takaisin vai miten. Tässä numero 20 bussi menee ja tässä on joku 10 rakennus ja tässä on Turun kuvataidekoulu. Wow. Tässä on biljardihuolto. Oho. Ja tää on Braahen katto. Vähän niinku Helsingissä, mutta kuitenkin. Oh. Okei, okay, mutta minä mietin tästä kauniit rakennukset tässä. Braahen kadulla ollaan. Joo, kävellään ylöspäin tähän noin. Tässä on jotkut puutalot. Joku upea rakennus. Vanha. Se ei niin paljon ihmisiä. Laitan päälle sit, kun tulee jotain kiinnostavaa. Täällä on joku tämmönen Turun oma Pariisi. Mut mä katson, että kaikki kaupat on kiinni. Kaikki kaupat on kiinni lauantaina. Mitä? Siis, what? Mitä mä teen täällä monta tuntia, jos kaikki kaupat on kiinni? Apua. Elämä ei valmistanut minun sellaista. Eli Braahen katoa pitkin tuohon alaspäin ja silloin löydän tänne bussiasemalle. Eli tässä vaan kaikki noi. Kaikki on kiinni. Mitä? Ihmiset,
Ja silti suhteellisen paljon ihmisiä ulkona. Vau, wow, turkulaiset, mitä te teette täällä? Tää on tosi pakkasta, tuntuu ihan kuin miinus 20. Apua, siis vain toi Hesburger on auki ja pitää kysyä. Hei, anteeksi, mistä löytyi Hansa ostoskeskus? Joo, eli tässä tonne ja sitten kääntyy vasemmalle. Ja sitten sä tulet torille, niin siis lähdet oikein, niin se tulee sitten sieltä torin toista puolella. Tori on kuin tuolla, niin se on tori. Okei, eli mistä kohdasta mun pitää kääntyä? Toi laine, missä on toi. Voit mennä tämän kertaankin. Joo. Vasemmalle, niin näkyy johon sen kulma siinä torin kulmassa. Aina varmista, kun jos joku sanoo vasemmalle tai oikealle, niin aina yritän näyttää kädellä, että koska jotkut ihmiset, tämä tyttö näytti ihan siitä, mitä hän tarkoittikin, mutta jotkut ihmiset sanoo oikein ja näyttää vasemmalle ja toisinpäin. Joten varmuuden vuoksi aina varmistan, että varmastiko oikealle tai vasemmalle. Tässä on joku vegaani pizza, mutta tässä vegaani pizzat. Seitan annokset. Oho. Tosi hyvä. Tässä on vaan jotain kampaamoita vaan auki. Ei, saanko nimmari? Mitä? Saanko? Wow, no niin, nyt se alkaa joo. Okei, pieni hetki mä kämärän tehen. Voi ihana, kiitos. Etkö sä ollut tossa äsken bussiasemalla? Joo, mä ootin mun kaveri siinä. Aa, sä oot, okei. Joo, sä oot niin. Ihana. Oi, pitäisikö niin pitää tälleen? Niinkö yks tossa? Siinä, ihana. Mikä sun nimi on? Jimmy. Saanko vielä ottaa selfien? Totta kai otetaan selfie tässä. Yes. Kiitos paljon. Kiitoksia. Saanko teistä myös? Tiesit sen, että mä tuun vai tuli? Kyllä, TikTokissa. Ai, sä tiesit, okei. No niin, mikä sun käyttäjät tunnus TikTokissa, jos sä haluat sanoa? Westerblöd. Westerblöd, okei, kaikki seuraamaan. Yes. Kiitoksia. Kiitos. Ei tohon Hansa-ostoskeskukseen, miten mä pääsen teistä? Se on ihan tossa alas vaan ja joo. Oikealle. Okei, okay. Kiitti. Moi moi. No niin. Yes. Okei. Okay. No jopa tän toke, että tulin, niin ei oo turhaa. Ihan kiva. Kiitos. Siis täältä saa näitä kruunoja, kristallikruunoja. Vau! Wow. Tämmönen pienempi maksaa 1197. Tämä isompi, mä haluan tämän isomman. Mitä? Sehän on muovia. Mitä? Ei se ole kristalli, se on muovia. Onks tää muovia? Miten tää voi olla muovia? Tää on kristalli. Kyllä se näyttää ainakin kristallilta. Mutta kuulosti ihan muovilta kyllä. Katsokaa tätä ihan muuta. Ihana.
Eli Turussa ollaan. Tässä on joku. Tämä on aivan mahtava, tosi hieno, vau, wow. Upeeta. I don't think I have a name. No, the name was not in English. Can you say in English? Amanda, what is the name? Kula. Kula. Kula, Sonatina. Yes. Okay. But very nice. Tosi hienosti soit. Aivan ihana. Kiitos. Eli tässä Kuhlov. Yes. Kuhlov Sonatina. Aivan ihan. Kiitoksia paljon. Oi tsemppiä sulle. Ihana. Kiitoksia. Aivan upea tällaista konserttia saimme kuulla. Tästä mennään yli, kodun yli. Toivottavasti tästä mennään yli jo. Ja sit tosta tulee joku ampiede. Sit tässä on joku muotikuu. Pitäisikö mennä katsomaan? Joo, mä menen katsomaan. Vaikka kello on, en tiedä paljonko, mutta menen katsomaan tätä putiikkeja. Aivan ihanalta näyttää. Tää on aivan upea. Upealta näyttää tässä. Thank you.
tota, jos mä löydän jonkun ihanan. Tässä on sitten valkoista flyygeleä. Siis valkoista. Valkoista. Wow. Valkoista. Siis ihan must have. Oh. Valkoista flyygeleä. Kädet ole, jes! Mutta... Tuleeko teistä ihania vaatteita, mutta tossa on joku ihana, katsokaa. Katsokaa tätä. Vau! Wow, siis niin upeat. Katsokaa tota hametta, teistä mä tykkään. Mut mulla on niin monta samanlaista, samantyyppistä. Ja tää on aivan ihana, mutta... En tiedä, mun päällä se näyttää sitten aika... hassulta. Mutta mä tunteen ne sitten paluumatkalla ehkä. Katsotaan, jos ehdin. Mutta aivan ihana. Moneenko saakka te olette täällä? 3, joo. Okei, kiitoksia. Mä tässä vähän samanlainen turkki kuin mulla. Mulla on pehmeämpi. Mutta sama värinen, sama tyylinen. Ja tässä nahkahaameet. Mä ostin itselleni jo. Mulla nimittäin on nahkahaame. Tai siis kun mä oon vegaani, niin mulla on keino nahka. Siis sellaista. Katsokaa tätä. Siis katsokaa tätä paikkaa. Naiset, nyt kaikki Turkuun ja tähän kaupaan. Siis tää on aivan mielettömän ihanaa. Siis tässä vois viettää koko päivän ainakin. Ihan tässä vois pitää bileetkin. Tää on niin ihanaa. Katsokaa. Aivan upeeta. Katsokaa tätä punaista. Oi, että siis tähän ihan pakko tulla uudestaan. Mutta nyt on kiire, pitää lähteä siihen Hansa-keskukseen. Niin hieno. Tääkin. Aivan upea putiikki. Sisustus ja vaikka mitä. No niin, jatketaan matkaa. Eli tämä muotikuu. On Helsingissä muotikuu. No just se, jossa mä kävin soittamassa silloin flyygeleä. Siinä TikTokissa taitaa olla se video. Ja ihanaa. Täällä on muuten niin miellyttävästi ihmisiä, vaikka paikat on kiinni suurin osa kaupoista. Mutta silti ulkona on niin paljon väkeä. Tää on niin kivaa. Tossa on soittimia, kitaroita ja... Tossa on Suomen suurin irtokarkkivalikoima. Mennään kattoo. Vaikka mä en itse syö karkkeja.
mutta käydä katsoa, pitääkö paikkaansa. Tai muuten vaan käydään ihastelemassa. Eli vau, wow. Tuttu tuoksu. Lintsen tuoksu. Pisaa. Ja miten? Hei! Se siinäkin on kaikki. Okei. Okay. Jotenkin odotin isompaa paikkaa, mutta uskon, että katsokaa, miten kauniita nämä on. Mutta mä en syö niitä muuten vaan käyn ihan karkkimuseossa. Joo. Katsotaan, mitä muuta täältä löytyy. Okei, tässä on loppumyynti, kengät. Mulla on nyt kenkeä, mutta tosi hyvät hinnat. Siis 29 euroa vaan tämmöset. Wow! Cool! Tosi hieno. Mutta siis jos mä menen siihen sisään, niin varmasti tuu ostamaan jotain. Siis 29 tämmöset saappaat. Oho. Tosi siiste. Hienot. Siis nyt ihan must have. Vaikka kello on jo vähän yli yksi, on myöhässä, mutta silti ihan must have. Moi. Moi. Mä en edes tiedä, mitä kaikkea mä tarvitsen. Tulin vaan katsomaan, että jos ihastun johonkin. Siis korkkarit 15 euroa. Wow! Naiset, tehän kauppaa vaan. Tää on niin mahtavat, niin upeat saappaat. Katsokaa näitä. Ja vain 39. Siis mitä? Ja mä oon just ostanut itselleni. Yli 100 maksoi. Apua. Pitäisikö mun ostaa lisää? Oh. Täällä on niin kaunista kaikki. Hei. Hei. 9. Täytyy noita vielä vai? Olisin katsonut ihan nilkkureita, kun se on matalia. Mustia. Tämmöset. Vain 20. Siis mitkä hinnat? Siihen on pakko ostaa jotain. Mut kun mä en tarvi mitään. Mä oon just ostanut itselleen kaikki kengät. Mitä mä teen? Katsokaa mikä tuoli. Kuninkaallisella tämmönen tuoli. Tässäkin on my also. Mä haluan käydä tässä. Ei haittaa, että siellä noin odottaa, jos jotain olisi pitänyt tulla mua vastaan. Koska nyt mä haluan tulla. Mä haluan tulla katsomaan tätä ihan uutta. Hei! Niin. Ihan pakko. Katsokaa. Ihan. Wow. Sitä on aivan upea. Wow. Okei. Okay. Ollaan täällä jollakin torilla ja tässä on rakennuksia. Rakennetaan siis joku työmaa. Ja tossa, jotenkin musta tuntuu, että tossa on se Hansa. Lukeeko siinä Hansa? Vai onko se Hansa Hotelli? Sitten tossa on joku makee rakennus. Vau, siis tää on niin kaunis kaupunki. Eikö Turku ollutkin aikaisemmin pääkaupunki? Suomessa. Muistanko mä oikein, että Turku oli aikaisemmin.
kaupunkina. Täällä on niin nopeat kaikki. No. Anteeksi. Onks tossa... Oh. Se ei edes katso silmiin. Se ei edes katso... Joku. Varmaan. Joku. Siis... Jos ihminen haluaa kysyä tietä, se ei edes katso ihmistä. Miten voi käytäytyä silloin, että kun joku yrittää kysyä jotain, ei edes katsoa. Eri asema voi ymmärtää kuin Pariisissa esimerkiksi, kun se koko ajan on turisteja, niin noin ei oikein jaksa enää vastata, että missä se Eiffelin torne on. Tyyliin, mutta lisäaineettomat hapankaalia ja hapatetut suolakurkut valmistettu käsityönä kangasaa. Tällaista. Eli tässä on joku tori. Miten se rakennus tää on? Tää on aivan upea. Tosta vois maata kuvaa. Aleksandro, siinä luki Aleksandro. Mun toinen nimi on Aleksandro, eli mä käydän vähän taakse. Mikä tää on? Turun ortodoksinen seurakunta, Aleksandro. No ilman kuin tää on niin upea. Aleksandro. Ei. Mennään saman tien. Pistäydytään. Niin, upea. Katsotaan. Käydään katsomassa, onko se auki edessä. Onko se mitenkään. Jotain remontin ääntä kuuluu. Mutta tää on jotenkin niin mukava, kaunis pikkukaupunki. Käydään katsomaan. Mut ortodoksinen tarkoittaako se sitä, että nainen ei pääse ilman päähinettä, tai pääse, mutta siellä ei varmaan saa kuvata, eikä. Hei, katsokaa tässä on. Onks tämä auki? Ei oo auki. Ei oo auki, okei. Okay. Okay, illalla on auki. Mihin aikaan? Ennen kello 6 vähän aikaa ja 7 jälkeen. Okei, okay, selvä, kiitoksia. Ja arkipäivällä on auki 11.4. Kiitoksia. Että tällaista. Jos tuutte Turkuun, niin tulkaa silloin näinä aikoina, niin sitten pääsitte ihailemaan näitä. Katsokaa näitä kuukusia. Mahtavia. Aleksandra. Mitä se on? Karpalo. Hei! Mitä karpaloita? 8 €. Ja sitten tässä on tyrniä varmaan. Mm. Mitäs tyrnimarjat maks? Mitosen toi asia? En mä en tiedä. Onks tää pakastettu? Pakastettu. Joo. Okei. Okay. Eli tämmönen mahtava vain 4 €. Pakasta kuivattuja vadelmia täällä. Oho. Tämä on pakasta kuivattua. Ihan veren säilyttäneet ihanat. Katsotaan sitten paluumatkalla, että jos jotain keksin ostaa. No niin. Eli jotenkin musta tuntuu, että tää on. Siinä onkin Hansa-kortteli, että tää on se Hansa-ostoskeskus varmaan. Anteeksi, onko Hansa-ostoskeskus missä? En tiedä, tai mistä on kyse. Anteeksi, Hansa-ostoskeskus. Tossa. Tämäkö? Joo.
Miten sinne pääsee? Tossa on ainakin. Tossa. Okei, kiitos. Onko tää Turun keskustaa vai missä me ollaan? Se. Vilkas liikenne. Mennään siihen. Aurakatu 12A. Mikähän me löydä takaisin. Katsotaan kelloa paljon kun on mennyt. Eli tunnin ajan kävelin, mutta mä käyn kaupoissa erilaisissa. Että kyllä mä puolessa tunnissa ehdin takaisin. Mutta varmuuden vuoksi kuitenkin laitoin 2 tuntia ennen herätyskellon soimaan. Eli pääsinkö mä tästä? Se on Hansa-kortteli, joo. Toi kultataulu nimi ihan mukava. Hansa kortteli 30 vuotta. Okei. Ehkä mä oon käynyt 30 vuotta sitten tässä Turussa. Tai 35 vuotta sitten käyn Turussa. Viimeksi varmaan. Niin silloin ei ollut tehdä. Mutta käyn. Katsotaan, eli toi New Yorker on sitten ja European on sitten sellaiset paikat, että mun pitäisi ensin sitten etsiä, jos olen Exxonissa tai Burger Kingsiin. Burger King ei voi olla monta, mutta tässä on, siinä on Hansa-tori. Niin, en tiedä, menenkö me tuohon vai menenkö mihin. Tässä on jotain kiinalaista juttua. Tossakin on joku Thaliatori. One moment. Mä haluan katsoa, mitä tässä on. En mä Helsingissä ole nähnyt tällaista. Mitkä nää? Tällaista. Kun tällainen poika mä en oo nähnyt. Helsingissä en oo nähnyt sellaista. Mutta hei, mihin suuntaan mennä? Sori. Tässä on 5 kerrosta. Moi Olga. Voidaanko me ottaa sunkaan yhteiskuva? Jee! Ihanaa! No niin. Pieni hetki. Ootas. Haluatteko te mainostaa omaa accountia? Joo, ei jälkeen. Tulkaa sanomaan, koska me en osaa lausua. Eli moi, mä oon Eino Mäkelä. No niin. Moi, kyllä. Moi. Emeli 54. Okei, niin. Kaikki seuraa oman eti ihan. Moi, kato. Moi. Näin. Eli nyt tässä on monta kerrasta. Mennään johonkin sitten. Joo, saatte tulla. Joo, kiitos. Okei. Feimi. Ihana, kiitos paljon kaikille, jokaiselle fanille. Aivan ihania olette. Tuun kattoo vähän, niin mitään tää joku tämmönen, oi, korvakorukauppa. No niin, kiertään paikkoja, en tiedä missä ollaan. Ja löydänkö takaisin sitten. Tästä. Joten kuten pitäisi löytää takaisin. Se on.
se on aivan ihan tämmönen. Kaupat, Old Irish, The Old Irish Pub, Svenska Teater, Svenska Teater. Ja sitten katsotaan, tässä on ihan silleen, panee mun takana ihan selvästi, ei uskalla tulla, mutta mä näen katsoista näen, että tunnistin, mikä panda katoo. Moi. Ihan. Sitten tää on Robert's Coffee. Mori Mikko. Okei, kauppoja. Toivottavasti me löydän sit nak. Mä kysyn sitten, missä on toi Mori Mikko vaikka. Sitten osaan löytää takaisin. Täällä ostoskeskuksessa kauppoja nauti. Sitten katsotaan, miten on. Timanttiset. Okei. Bambusukat. Niin suloista. Miten kodikasta täällä on niin joo! Ja niin. Tuliko se? Tässä on ruoportaat ja portaat. Mennään portaita pitkin. Onko Blue Tomato? Joku urheilupaukko tai joku semmonen sen skate vai mitä siinä on, en tiedä. Index. Eli toi on niin ihana paikka. Niin romanttista jotenkin tässä. Katsokaa. Toi. Eikö se ole jotenkin niin italialaistoin jotenkin? Aivan ihana. Aivan upea. Eli äsken oltiin tässä alhaalla. Parturi siinä. Mennään. Toivottavasti takko riittää tässä. Tällainen vanha kuva. Tämmönen. Eli tuosta mä tulin. Kai mä löydän sitten. Tässä on tämmönen tori. Aivan mahtavaa. Ihana ostoskeskus näyttää niin siistiltä. Hienolta näyttää kyllä. Tässä on Stockmanni. Tämmöistä valotkin tässä. Vähän tuollaista, kun oltiin Shanghaissa Kiinasta. Vähän samantyyppistä oli lentokentällä. Tässä on suomalainen kirjakauppa. Käden kysymys Victorin kirjoja. Meitsin Viktor Paulisen kirjoittama Laudatur Plus-kirja. Mikä se kirjan nimi oli? Laudatur Plus. Netissä näyttää, että suomalaisesta saisi. Se on ihan uusi. Saatko vielä sen tekijän? Viktor Paulinen. Sitä saisi tilaamalla. Siinä meni sellainen kuukausi. Selvä. Joo. Just tämä, joo. Olen katsoa. Eli tilaamalla. Joo, tilaamalla okay. Saa. Selvä, kiitoksia. Joo, sen saa tuot meidän verkkokaupastakin tilattua sit ihan kotona, jos okay. Tulee toisiin ajatuksiin. Niin. Okei, okay, selvä, kiitoksia. Ja paljonko se maksaa? 49,5. Selvä, kiitos. Yes. Ja tuleeko postuskulut siihen sen päälle vai? Jos verkkokaupassa tilaa, niin joo, mutta tästä kun tilaa, niin ei. Aha, okei, okay, selvä. Joo. Selvä. Ja sitten täältä saa tulla hakemaan sitten, vai miten se on? Joo. Selvä. Okei, kiitos. Käydään tässä ylhäällä. Siellä. Apua. Mitä mä teen täällä niin monta tuntia? Mutta mä menen varmaan ulos. Sitten ulkoinen kiertää paikkoja maista. Meidän katsotaan vai miten? Mm.
kasvaa. En mä tiedä, tarvitseeko mä mitään ostaa. En tiedä. Katsotaan. Ihan samat kaupat kuin Helsingissä. Niin, en tiedä. Katsotaan. Se on tämmönen Cafe Brahe. Siinä on. Sieltä saa hedelmiä. Joten en ehkä istumaan siihen. Tuossa on K-Market. No, en tiedä. Eiks niillä enää oo kauppoja? Mitään kauppoja on? Eiks? No, se on ruohonjuuri. Eihän tässä voi olla mitään. Mitä Helsingissä ei oo tämmösen kunniakierroksen. Okei, missä me ollaan? Missä me ollaan? Me meen varmaan takaisin, etten eksyis. Se on upeat talot kyllä. Joku tämmönen. Eli me ollaan nyt ihan keskustassa. Joo. Aha, okei. Okay. Kyllä, tässä sille on se kauppatori ihan viereen, mutta se on nyt remontissa. No joo, no. Sinne käy pysty mennä. Eli tässä lähistöllä ei ole mitään nähtävyyksiä vai? Onko täällä mitään? Kirjasto mahdollisesti, se on aika hieno. Se ei ole pitkä matka täältä, että se on tonne päin. Yeah. Noin, onks se? Eikö hetkinen, kuinka päin me olemme nyt täällä? Okay. Niin, kirjat on tonne. Okei, okay. No, kiertelen paikkoja sitten. Kyllä. Mutta kiva, kiva kun tuli jälkeen. Mukavia ihmisiä, mutta nähtävyyksiä täällä on vain tiet ja toupat. En tiedä. Katsotaan, ehkä löydänkin jotain. Tässä on jotain pehkinen. €25. Tiger. Kyllä, ihana. Kiitos Olga. Pidä kivaa päivää. Kiitos sama. No niin, eli kiertely on tässä ja ihmiset tulee vaan. Hauska. Joo. Kiitos. Kiitos. Mites tuolla on, jos mennään tuohon Eerikin katu? Niin mä kävin varmaan ihan tuossa. Kiertää. Tää on ihan kiva paikka. Mut mä tykkään tosta paikasta. Tää on niin kaunis. Tää on aivan ostoskeskus. Siis turkulaiset, teillä on aivan mahtava tämä ostoskeskus. Tosi hieno. Niin moderni, mutta silti semmonen kotikas. Aivan ihana. Tykkään. Tää on niin ihanen pikkunen reppu. Joo, tutut paikat. Eli mä oon käynyt tässä jo. Eli nyt mennään toisen suuntaan. Mutta mihin? Tuolta mä tulin, jos mä menen sieltä. Ne helposti eksyy, mutta toisaalta tää... mikä tää hieno takki. Mulla on vielä hienompi kotona. Katsotaan, jos löytää jokin vaatteelta. Tämä yläkerras, tässä on vain ruokapaikat. Saigon Corner, tolleista mä en ole Helsingissä nähnyt videolle vaikka kuin pitkään ja video ei ollut päällä. Kiva, kiva. Eli sanoin vaan, että siinä oli niin mukavat tuoksut, sellaiset tutut
entuudesta tutut haajut. Että, mutta tärkeintä muista, että eihän mulla ole nälkää, koska just vähän aika sitten on syönyt. Ei voi olla nälkä, joten siinä on vaan ne kemikaalit, mitkä herättävät sitä ruokahalua aivoissa. Niin. Mutta aikaisemmin olen syönyt sellaistakin kyllä. Ai sä oot se ripuli! Jota! Siis mä luin, että se on joku poika. Sitten okei! Okay. Joo. Oletko sä mun kavereina vai? Siis vaan. Niin näin siinä käy, kun eihän mä näe niiden kuvia, niin mä en tiedä. Ketä siellä kirjoittaa mua, mutta te olette mahtavia, joo. Okei. Kiva, kiva, että on nähty tämä tyttö. Vähän ihmeellinen nimimerkki, mutta mukava tyttö. Sitten kiva, että hän pääsi tänne. Kiva näille. Tässäkin joku upea rakennus. Tässä suunnassa on tällaista. Mihin päin me menen? Se on svenska. Teater. Niin mun design. Hei. Tällainen huivi maksaa 129. Jotain tämän tyyppistä mä tarvitsen. Turun keskusta on niin kaunista. Noi talot, vanhat rakennukset. Niin upeat. Mulla ei ihan lapsuudesta tuttua sellaisia kuin... Moikkas mua. Kauppahalli. Keitän kattoo. Tämmöiset bussit. Kaunis rakennus. On ihan lämmin. Aika istuu pitkä. Thank you.
Missä on 30 euroa kilohinta. Tuossa Hansassa oli 25 euroa kilohinta. Se on ruokailupaikat. Täällä on ihan täynnä. Tää itse atmosfääri on tosi mukava. Katsotaan, jos löydän itselleni jonkun magneetin. Eli tämmönen paperi lahjakasse, mutta tämmönen luksus, aivan ihana. Kattu kruunoja. Aivan ihaneen, niin mahtavaa. Pyöriiks ne? Vau, ne pyöri. Vau. Ihana. Tässä on pikkuinen tämmönen. Tässä on. Tässä on tämmönen aivan ihana, katsokaa tämmönen vanha juna. Tässä katsokaa, se on ihana. Siis tässä ikkunat ja kaikki noi istumapaikat. Ja sitten tämmöset. Ihan tämmöstä, aivan mahtavaa. Tämmönen kahdelle sininen juno, aivan ihana. Aika erikoista, kaunista. Kun mä katsoin tuossa ylhäällä oli jotain, niin mä ajattelin, että liikkuuks tuolla ylhäällä joku juno vai mitä tein. Leipomoja. Minä vegaanille näytän lihatiski. Missä mä oon? Torin vieressä. Eli nyt mä voisin mennä vaikka siihen suuntaan. Tämmönen upea Antin talo. Kaunis. Jollain Eerikin kadulla. Joku Monday Market. Maanantoi Market. Mikä se sellainen? Ketä katto? Vai onko se joku kirpis? Joo, se näyttää on. En halua sinne, mutta miten noi ihanat rakennukset. Tehmeninkin. Tässä on jotain hiushuone, kauneushoitoa.
Niitä on aika paljon tässä. Tää kaikkea upeata taideteosta. Koko talo. Tää on niin läheistä, koska pienenä on asunut ihan keskustassa ja noin vanhat talot on niin rakkainta maa. Ihan pienestä lehteen tuttu. Ja nyt mä menen punaisaan. Punaista pein noin vaan. Onneksi autoilla on punainen. Miten ihmette, kiitos Jumala pelastunut. Siis samanaikaisesti paloi punaiset valot mulle sekä autoille. Näettekö te koskaan sellaista? Menee näiskin. Ihme tapahtui. Jumala pelastui minut taas. Kiitos Jumala. Mennään katsomaan. Siinä on varmaan toi Aurajoki. Joo, tämmöiset rakennukset on ihan pienestä lähtien niin tuttuja, tämmöiset lamput ja tää niin ihana. Mut mikäs toi on? Tässä on joku upea rakennus. Miten siinä lukee? Mossi. Mossi. Mikä tää? Siinä on laivaravintoloita. Onpa. Katsokaa miten paljon väkeä ulkona. Aivan ihanaa. Aurinkoinen päivä. No. Miten mä saan pienemmäksi näin? Aurinkoinen päivä ja niin ihana. Eli käydään kattoo. Papajoe niminen ravinto, tai siis laiva. Papajoe Turku niminen laiva. Vau, wow, miten paljon väkeä täällä. Siis ehkä kameralla ei näy, mutta jos mä zoomaan. Tässä on joku silta. Käydään siellä. Stand-up-teatteri tässä. Katsotaan, mitkä näytökset siellä on. Ehkä mennään katsomaan stand-upia. Se on joku silta. Se on paljon laivoja. Sellaisia. Aivan ihana. Joku mies moikkas mua. Täällä muuten ei näe maahanmuuttoja ollenkaan. Ihan. En tiedä, onko noin koristeet, noin punaiset aina täällä vai onks... No, kyllä ne näyttää olevan ihan vakituisena tässä ne. Musiikki soi ja tää yö illalla varmaan tosta kaunista. Tässä näinkin yö jotain valoja. Klassista musiikkia. Tää on aivan ihana. Ihana paikka. Ylitettiin tie tai sillan yli mentiin, tultiin siis tähän joen toisella puolella, niin erittäin ystävällistä liikennettä täällä, eli ne väistää niin mukavasti. Eli tässä on teatteri, mutta katsotaan mistä on sisäänkäynti. Tässä.
tässä on laivalla lukee. People are just about as happy as they make up their minds to be. Se on kaupungin teatterin aula tai kahvila. Ihan tämän teatterin vieressä valtion virastotalo. Ja tässä on Radisson Blue Hotelli. Ja tässä alhaalla on joki. Meillä on Aaltossa museo. Musta tuntuu, että sekin on kiinni. Suljettu. Tämmöset upeat näkymät siinä. No, siinä on kaikki teatterit ja noin paljon mekeä siinä. Ihana kesällä täällä on varmaan aivan upea. Turku. Ihan pienet ovet. Mikä siinä lukee? Suomen koulutettu ekokampaajat. Oho. Mennään katsomaan, mikä tää market on. Tuoksusta päätellen joku tai market. Joku. Kiinalainen tai joku. Entäs vihannesosasta on? Ups. Onks täällä mitään? On vähän kylmempi kuin tossa, mutta onks tää jackfruit? Katsotaan, jos tää on jackfruit, niin mun vois nousta. Ei, kun tää on jotain. Ei oo jackfruit. Mutta kookos. Mikäs tää on? En tiedä. Miten ihana tässä on. Mä voisin merileivään katsoa. Joo. Näistä yleensä löytyy merileivää ja sitten myös se banaane ja iso. Ja sitten jotain kuivottua. Se on mausteet. Kuivattua merileivää kysyy. Eli okei. Tosta okei, kiitos. Kiitos. Eli katsotaan nyt, se on kuivattu eikä paahdettu. No, kuivattu. Terveesti en ole maistunut vielä. Voisi ottaa. Ja sitten katsotaan, mikäs toi on. Tämmönen iso. Oho.
Vau. Wow. No en nyt tommoista isoa. Tää on pahvittu. Se lukee, että kuivattu. Dried. Muutama prosentti, mites muuta siinä on. Sitten saa selvä. Kun en tiedä, mikä muu siinä on, niin mä en ota. Mikäs tää on? Tääkin on joku vakkaamme. Mä otin tän. Päästin, tää ei ollut päällä mitään mies. Ensinnäkin kun mä haastoin kauppaan, en moikkaa se. Haastattelin nyt kun poistun kaupasta. Toivottavasti mukavaa viikonloppua. Niin ihanat ihmiset täällä. Aivan mahtava, hieno. Eli tuohon Turun linnaan, pääsikö ihan kävelemällä vai miten se kyllä on? Kyllä pääsee, vähän on matkaa. Suoraan näin suoraan vaan. Sitten tää linnakatu menee okay linnalle. Okei, kiitoksia. Kiitos. Mittavaate. Oikea höyrylaiva. Ukko Pekka. Nää upea aurinkoinen päivä. Ja tossa on tää höyrylaiva. Ketän katta. Piletit, ihanaa. Mutta toi on kiinni. Tämmönen piippu siinä. Aa. Eli tällä pääsee risteilylle, mun ymmärtääkseni, kesällä ainakin. Joo. Piletit. Toi on ihana sana. Tällä kadulla sekä autot, että rattaat, että koirat, että puukko. Kaikki. Aivan ihana tämmönen kevelkatu. Ihmisiä näkee. Eli tässä on laivoja joka puolella jokea. Tässä Rudolfino. Aivan ihana, kaunis nimi. Vesipussi Jaari. Eli tässä on supermarket. Ja sitten tässä on joku lysti tällä päässä toisella puolella. Joo! Mennään sille. Miten usein tää kulkee? Heti kun tulee toisella puolella, niin sitten menee toisella puolella. Katsotaan, ihmisiä kattoo. Ne kattoo noita sorsia. Eli tällä pääsee joen toisella puolella. Minkä pois? Hei, apua, minkä pois nyt? Pitää joka ikinen kerran, kun se tulee, että tarvitaan ihan samalla. Tämä on niin kuin viime hetkellä. Pop. Mennään tällä. Liikkuva silta. Lähde mihinkäs ennen kuin Föörö on kiinni kaihas ja
puomi ylhäällä. Älä poista föödeltä ennen kuin se on kiinni laiturissa ja puomi on ylhäällä. Tämä on ihana teksti. Tässä on olisi kaverille Henri. Oi niin. Lysti. Kato noin seuraa. Oipa toi pippu, niin haluan päästä tän sorsien kanssa leikkimään. Oi, niin kyllä. Niin lähellä, mutta ei saa, joo. Oikein tämmönen romanttinen kaupunki kyllä. Kesällä täällä varmaan aivan upeata. Niin kaunista kyllä. Katsokaa. Lähestymme. Tää on niin kiva. Se on vaan noin K-supermarketit. En mä muita kauppoja ole nähnyt täällä. Ruokakaupoja siis. Tää on tämmöset matalat kärryt. Ja siiste. Tämmöstä voi saattaa. Ihan tämmöset ilman kolikoita mukava. Voi käydä kaupassa. No siiste. Nyt mä löysin mitä Helsingistä en löytänyt. Eli näitä ehdottomasti nyt otan. Tämmösiä aika painavia. Mä muistan pienenä lapsena mä söin sellaisen. Siinä on pinjan siemeniä. Tossa noin näkyy. Aivan ihania, jee. Ehdottomasti kyllä ostan muutaman. Mutta tämä varmaan joo. Tämmönen iso. Katsotaan mitä tuo hinnaksi neljästä. Okei. Okay. Kilon verran. Ihan kiva. Jotain tuli aisia, koska mä ajattelin, miten mä tuon Turusta, miten mä ostan. No nyt mä näen vielä. Tuossa on rambutane, otan niitäkin. Ja sitten, no litse meillä on Helsingissä, mutta mangostane on tosi hyvä. Otan niitäkin myös. Niin noista. Mangostanista 6 euroa kahdesta kappaleesta. Ja noista rambutaneista. Ja tommonen ämpäri, mutta hei nyt sit oota. Okay. Ahaa, tossa on ananas, se kuori tota ananasta. Ja se tulee tohon purkkiin. Mielenkiintoista. No, me en oo, tai no ehkä me en oo käynyt K-kaupassa Helsingissä. Ehkä Helsingissä on sellaista. En oo vaan huomannut. Pitäisikö mulla ottaa noita? Joo, mä otan näitä tomaatteja. Mä tykkään tämmöisestä. Euro 59 vähintä. Okei, nyt kassaa. Tulee vähän kiirettä. Onneksi tässä on itse palvelukossa.
täytyy vielä muistaa ottaa ne takaisin tosta. Laittaa laukkuun sitten. Ei ne jäisi tohon noin. En tiedä, pitäisikö mennä itsemään sitten Turun linnan vai kello on jo niin paljon, että antaa jo palata takaisin monta tuntia, kun kävelin. En tiedä. Mutta ihan ihan ostokseen, joo. Olen tyytyväinen. Tosi kätevä toi. Mä just mietin, että miten pääsee tien yli, tai joen yli, kun silta on niin kaukana, niin tässä suoraan kaupaan päässä tällä ihanaa alustalla. Mennään nyt takaisin. Tää on kiva. Siinäkin on koira. On tää kyllä niin kaunista. Melkein auringonlasku. Ja sitten mennään tällä alustalla. Eteen vaan tipahda. Noi sorsat siinä. Meni ihan tässä näin. Ihan viimeiseen tippa. Menkää pois. Pois. Menkää pois, please. Joo, hyvä. Kiitos. En ole laumaeläin. Joo, muut pakeri vaihtaa. Okei, nyt latasin, laitoin tämmösen varaakun. Kun tässä on enää 5% puhelimessa, toivottavasti tämä on ehtinyt latautua jonkun verran bussissa. Ainakin varmuuden vuoksi kirjoitin kaikki noi lipun tiedot ihan paperille. Niin, who knows, siltä varalta, että jos akku loppuu. Tai, no, en tiedä. Jotenkin näin. Eli sitä Turun linna. Mä en mene katsomaan, kun ihmisiltä kysyn, että onko se miten kaukana teste vielä. Niin ne sanoi, joka kohdassa ne sanoi, olisiko jo suunnilleen kilsa tuohon noin. On kerty varmaan 10 kilsaa jo. Latausta hidastuu. Matalan lämpötilan vuoksi, eli kun on. Pitäisikö laittaa johonkin taskuun tämän akun? Vähän lämpimämpi tulee. Kyllä se lataa jo jonkun verran. Nyt oli 5%, nyt on 7%. Okei, hyvä. Hei, mä otan hanskaan. Tähän hanskaan vaan. Niin sit se lämpenee. Oi, kun se on kylmä. Eli nyt mä kävelen takaisinpäin. Mä en saanut sitä. No ainakin vois ehkä tulla joskus toistakin tänne kesällä esimerkiksi. Täällä on varmaan ihan romanttista. Ihan tämmönen Suomen Venetse. Ihana kaupunki. Aivan mukavasti, positiivisesti yllättynyt olen. Silloin kun mä kävin täällä tosiaankin yli 30 vuotta sitten, niin mä olin pikku tyttö vielä ja mä en muista muuta kuin jossain kirkossa kävimme. En muista koko kaupunkia nyt. Tää on tosi kiva, että tulin käymään täällä. Tosi. Jee. Hieno kaupunki kyllä on. Kaunista. Täällä on. Kesällä voisi tulla ihan
uudestaan käymään ja vaikka suoraan mennä siihen Turun linnaan vaikka. Niin. Tällaista. Nyt bussiasemalle. Mikä kakkosveli? Miten meni? Tällaistakin palvelua täällä. Private show, exotic massage, tantra, tommoset. Kisu. Tosta autostakin joku huusi, onko? Ja sit tässä on joku kasino Vegas. Tässä on tää tuttu Hansa-kortteli. Tämmönen ihana. Eli tässä ton takana on sitten tämä kauppatori. Joo, ja tässä joo toi Monday Market, kun mä muistan. Kävelen tohon suuntaan. Eli tosta vois mennä vaikka. Joku haspada, sitten haspada. Kosel. Tässä. Joku kävele ihan katseesta äänikkeettä. Tunnistajat. Hohto golf. Täältä tämä vanha kauppatori näytti joskus aikoinaan. Tässä on toi upea Mickey Shop, mikä se on. Siinä on, kyllä nämä on kristallit, kyllä ne hohtaa niin upeasti kilometrien päästä ne kyllä. Eli täältä sitten, joo mieleen tulisin hakemaan tätä upeata kruunua. Katso kruunua. Tuolla näkyy joku kaunis ravintola tai joku. Voisi mennä tuohon Hotelli Helmin kahvilaan. Että ainakin nettiyhteyttä toi akkua saisi ladattua ja katsotaan ensinnäkin, että onko niillä mitään hedelmiä myytävänä. Tässä on kiinni. Okei. Onko se sisäänkäynti jostain muualta? Siinä on kiinni. Tällainen konserttitalo. Nyt tulin tähän Magdalaseen. On ihan pakko ladata akkua puhelimeen, että saan sen lipun sitten näytettyä bussikuskille. Otetaan akkua vaan. Ennen bussin lähtöä. Ai että kun mulla on punaiset postit. Mä olin pakkasessa kävellyt niin paljon. Sieltä me tulee. Moi Johanna! Moi Johanna! Samoin! Samoin! Moi moi! Tuutteks kuvaan? Moi! Moi! Moi Johanna! Onko ollut kiva päivä Turussa? Juu, kyllä niin kaunis tyttö ja kaupunki aivan ihanaa. Joo, mitä sä oot tehnyt? Mä oon yritin päästä tuon Turun linnaan, mutta mä en päässyt niin pitkään, aina kun kysyn joku sana, että yksi kilsa varmaan, mä oon kellut varmaan 10 kilsaa. Oikeesti? En päässyt perille, kello oli niin paljon. Niin joo. Ihan kiinnostunut. Ei mitään, mä oon annettu koko päivä. Ihan kato toi. Joo. No, joo. Tuotu bussilehtiin sitten. Joo. Ah. Joo. Joo, ostin kaikenlaisia. No, YouTube-kanavalla ne tulee. Joo. Haluatteko te mainostaa fileitä? No. Seuratkaa TikTokissa tietenkin. Miina J. 4 I:tä. Okei. Joo, ja mulla on tota Turun huriin löytyy sillä. Joo. Kauniita tyttöä. Kiitos samoin. Ihano. No niin. Kello on jo paljon.
melkein 6. Että toivottavasti löydän takaisin tuohon linja-autoasemalle. Mutta nyt olen menossa vielä tuossa kauppaan. Toi no, kiertelen paikkoja vielä vähän. Kello taamassa vielä nakkua. Tässä joku pubi. Se exotic hieronta shop. No emme ihan sellaisen mene. Tässä on paljon urheilijoita. Joku sanoi, että toi market on auki muka, mutta se on kiinni. Ja ainakaan valoinen. Pitäisikö kiertää jotenkin? En tiedä. Mikä on katsomassa, tuossa on jotain jääkiekkoa. Joo, tuossa noin näyttää olevankin. Tuli kylmää apua. Sitten ruokakaupasta ostan maapehkinöitä busseihin. Ja sitten mä katson, että tässä on tommoset hinnat. Eli Helsingissä jotenkin edullisemmin kaikki. Mutta näin. Tässä kun kävelen, niin oli aika liukasta niin tässä. Rouva. Tuossa sanoi, vieressä kävele, sanoi, että varoko. Ja että hän ymmärtää, että miksi suomalaiset muuttaa Espanjaan asumaan. Ja just sen takia täällä on niin kylmä ja lunta tuo liukasta. Mä olin Tenerifalla viime vuonna muuten. Ja ihan vuoden alussa. Oli kaikki vielä, kaikki rajat auki ja kaikki. Kun mä oon Espanjassa, on tosiaankin, varsinkin Tenerife on. Siis Tenerife on täynnä suomalaisia, sehän ei oo muita. Muita ei edes olekaan siellä, vain suomalaisia. Ihan kuin Suomessa olisi. Mutta nyt, tossa on 2 busseja. En tiedä. Mä varmaan menen sieltä kysymään, että onkohan joku näistä mun, mutta siellä ei ole valoa eikä mitään. Ja toivottavasti olen oikeassa paikassa. Että täältä ne bussit sitten lähtee takaisin Helsinkiin samasta linja-autoasemasta. Kai. En tiedä. Mutta käyn katsomassa tuolta. On tässä vaikka vielä kyllä, mutta ihmisiä ei näy täällä ketään. Vähän outoa. Tuossa on bussit. Ja tuossa ton takana oli McDonald's. Ja tää entinen kahdella jo linja-autoasema. Ja nyt se on siirtynyt tähän näin. Tähän näin. Eli tosta se on siirtynyt tähän näin. Katsotaan vai ei. Tässä on kiinni. Kaikki on kiinni. Vähän outoa, että mistä pääsis. Asiakaspalvelu kyllä lukee tossa, mutta mitä? Tuostako sisään vai? Ei voi olla. Joo, tässä on lukko. Siis, eikö tässä ole mitään asema? Ei mitään taulua, ei mitään
mistä voisi katsoa, että mistä laiturista, miltä laiturilta menee. Ihan. Katsotaan. On tässä vielä puoli tuntia aika, mutta silti jotenkin. Kun ei näy mitään. Ihan kylmässä näen, mitä seista. Kaikki on kiinni. Se näyttää. Hei, anteeksi, ihan pakko kysyä, ootteko te Helsinkiin menossa? Joo. Okei. Okay. Onnibussellako? Joo. Ah. Kun mä ajattelin tässä 15 minuutin päästä. Tiedin mistä se lähtee, mutta varmaan tunnistaa sitten, että kumpi noista nyt sit lähtee niin kun, niin. Tai käynnistyy tai ajaa johonkin laitumille. Niin. Joo. No. Tai siis siinä tuossa näytöllä lukee sitten, niin. Kun mä ajattelen vaan, että 15 minuutin päässä se lähtee ja ei näy ketään. Ja... Niin, niin. Eikö? Onneksi te oot. Jotenkin helpotti. Okei. Okay. Tulee joku onnenbus. Flex, joku flexi tulee. En tiedä, onko se se. Ainakin tähän se tuli. Mutta F10 siinä lukee, mutta katsotaan, että vaihtuuko se. Onko se meidän. Mutta onneksi noi tytöt tulee. Voisi vaikka, jos tuota kysyy, mitä toi flex tarkoittaa. Onko mitään tietoa, miltä laiturilta lähtee Helsinkiin? Kuule, 6:30 vuoro? Mä en osaa sen kummemmin sanoa, sun täytyy vaan katsoa, että missä nois... Se onnibussi vai? Joo. Se on tämmönen iso auto. Joo. Katsot siinä, missä lukee edes Helsinkiin ja seuraat sitä, mihin se menee. Okei. Mä en tiedä niistä sen kummemmin. Okei, kiitoksia. Okei. Niin tossa ainakin kuskit tuli jo näkyviin. Kiva, kiva. Tossa on C8 eli. Jee. Ainakin se tuli Helsingistä ja Helsingin palo. C8 ainakin tossa lukee. Lähteekö sama bussi Helsinkiin nyt? Ei, tää tuli Helsingistä. Mä en tiedä, varmaan joku 405 laituri. Tää menee Poriin täällä. Kiitos. Kiitos paljon, kiitos. Okay. Okay. Se on hyvä just, ei mene jätä. Hyvä päästä. Hei hei. Okei. Joo, tohon noin. Katsotaan. Sama numero, mutta Helsinkiin päin. Helsingistä ja Helsinkiä. Tuleeko se ihan viime minuuteilla sitten? Oh, tää on niin pakkasta. Niin ei ihan puu noin. Katsotaan. Ollaan tässä vaikka puolessa välissä. C8 Oulusta tuu, niin jääkö se tohon noin vai tuleeko se tälle lailla vai mihin se menee ja lähteekö se Helsinkiin tästä? Who knows? Toivottavasti toi lähtee, tulee tänne, katsotaan. Niin pitkään kun se on ihmisiä, niin voidaan odottaa tässä, mutta... Ei mitään tietoa. Ihan viimeisellä minuutilla te juosta sitten tässä näin.
7.70. Bussissa ollaan. No niin, jee. Temminen pöytäpaikko. Ihan tässä kuskin takana. Jee, ikkunapaikko. Mä pääsin istumaan. Siis apua! Mä en saanut videoon nyt uudestaan! Oh my god! Onks kaikki hyvin? Onks kaikki hyvin? Oh my god! Voi voi. Apua. Ei kai mennyt pahasti sattavasti. Aivan mahtava reissu kyllä oli. Kerrassa muuten kylmempi kuin tuolla ylhäällä, koska tässä kuski aina menee ulos, kun pysäkki tulee. Niin toi ovi on niin pitkään auki, että suosittelen sitten käyttää yle kertaa edes takaisin matkaan. Että niin. Ajattelen ensin, että paluumatkalla vaikka ottaa sen taaken pois, mutta ei. On niin kylmä. Valomerkki, mutta ihmiset, jos haluaa syödä, niin tässä yhä olisi laittu valot päälle. Vai miten ne valot laitetaan päälle? Osaako joku sanoa? Oi, sorry. Se oli vahingossa. Mä yritän laittaa valot päälle, mä en tiedä miten. Tossa. No niin. Tästä tuli valo päälle.
final stop in Helsinki is at Kamppi bus station. Please remain seated until the bus has come to a stop at the arrival gate. We kindly ask you to raise your seat back and foot rest to upright position. Please remember to take all your personal belongings with you. Luggage will be delivered to the terminal area, so please proceed directly to the terminal when exiting the bus. Those passengers with an onward journey are requested to take their luggage to the connection bus. We hope you have enjoyed your journey with us. Welcome again. Opera-talo. Eli Mannerheimin tiellä ollaan. Saavumme Helsinkiin muutaman minuutin kuluttua. Oli erittäin hieno matka. Ja nyt bussissa pidin liveä, TikTokissa pidin liveä. Ja nyt kun pääsen kotiin, niin jatkan taas liveä ja huomenna sitten editoin videota. Niin. Muistakaa tilata kanavan ja kirjoittakaa kommentteja, mistä eniten tykkäsitte tässä videossa ja nähdään. Kiitos paljon.